Pääsääntöisesti kulmakarvat mitataan alkavaksi suorassa linjassa nenänpielestä ylöspäin ja niiden päätepiste mitataan samasta kohtaa noin 45 asteen linjassa kohti silmän ulkokulmaa. Kulmakarvan korkein kohta mitataan suorassa linjassa silmän iiriksen ulkoreunasta kohti kulmakarvaa. Siisti kulmakarvat mittojen mukaisiksi nyppimällä ne. Harjaa kulmat muotoonsa. Kulmakarvoja voi vahvistaa esimerkiksi harmaan ruskealla luomivärillä. Aloita täyttämällä kulmakarvan muotoa sisäkulmasta kohti korkeinta kohtaa kevyin, sulkamaisin vedoin. Kulmakarvan korkeimmasta kohdasta kohti loppua ja täytä kulmakarva kauniin siipimäiseksi. Kulmakarvakynällä voit ehostaa kulmat samaa tekniikkaa käyttäen. Viimeistele kulmat kulmakarvavahalla.